No morjesta ja tervetuloa katselemaan tämmöistä unboxausvideota. Mä olen nyt tehnyt hankintoja taas ja sijoittanut tähän mun YouTube-kanavaan ja YouTube-toimintaan. Mullahan toi editointi on ollut viime aikoina aika semmonen ärsyttävä työvaihe. Mulla on mennyt siihen todella paljon aikaa. Mä noin vuosi sitten otin käyttöön DaVinci Resolven ilmaisen version. Ja se on ollut kyllä hyvä videoeditori, kun siihen on päässyt vähän sisään. Et aiemmin mä käytin semmoista toista editointiohjelmaa, joka oli ehkä hiukan erilainen siltä niin kuin mentaliteetiltään tai ajatukseltaan, että miten niitä videoita kasataan läjään. No DaVinci Resolve, siitä tuli toi 20-versio tuossa keväällä, alkukesästä, ja se toi ihan älyttömästi kaikkia kivoja ominaisuuksia, mutta ne on se studiolisenssin takana. Ja mulla on mennyt silleen ihan todella paljon aikaa. Mulla meni tuohon yhteen puolen tunnin videoon. Mä sain kulutettua 6 tuntia aikaa ennen kuin se oli niin kuin julkaisuvalmis video. Mun oma workflow siinä editoinnissa on ollut ehkä hiukan vääränlainen. DaVinci Resolvesta, jos ketään kiinnostaa tai jos kukaan tuntee sitä ohjelmaa, niin siellä on cut page ja edit page erikseen. Mä oon hoitanut oikeastaan kaiken sen editoinnin siellä edit pageissa ja se on aika hidasta. Mä oon muutaman videon tehnyt raakaleikkauksen siinä niin kuin se on suunniteltu ja niin kuin se kuuluu tehdä. Ja se on kyllä huomattavasti nopeampaa ja siinä on tullut muutamia rajoitteita, miksi mä haluan sen studioversion. Ja mä en ostanut sitä studioversiota. Se olisi ollut joku reilu 300 €. Mä ostin jotain muuta, mihin sisältyy lisenssi, joten ruvetaan kattelemaan. Tää löytyi Amazonista. Hinta on 400 €, joka oli mielestäni ihan kohtuullinen. Siihen näyttää sisältää lisenssi ja se lisenssi itsessään maksaa sen 320 olisiko ollut päivähinta verolla. Täältähän löytyy DaVinci Resolve Speed Editor. Tämmönen edittinäppäimistö. Eli tää on niinku nimenomaan tehty siihen videon leikkaamiseen. Ja tässä tulee tosiaan DaVinci Resolve. Itse toi edittiohjelma, niinku studioversio siitä. On muuten hyvän tuntuinen rulla. Mä rupean varmaan jatkossa sitten editoimaan videoni tällä. Ainakin leikkaamaan. Kun se DaVinci Resolvessa kuuluisi tehdä vähän niin kuin siten, että hoidetaan leikkaus, raakaleikkaus siellä leikkausvälilehdellä ja sitten siirrytään sinne edittivälilehdelle hoitamaan se lopullinen hierominen. Tai näin mä oon sen nyt tulkinnut. Voi olla, että on siinäkin väärässä. Ihan mielenkiintoinen tuote. Harmi vaan, että tätä ei pysty oikein kustomoimaan. Nää näppäimet tekee mitä ne tekee. Pääasiassa tämä koko systeemi toimii ja perustuu siihen leikkausvälilehteen. Jotain ominaisuuksia on, mitkä toimii myös muilla välilehdillä. Näitä ei tosiaan pysty mappaamaan. Tämä toimii vain ja ainoastaan sen DaVinci Resolven tai Blackmagicin ohjelmistojen kanssa. Tällä pystyisi tekemään nyt 9 kameran monikameratuotantoa, eli pitääkö nyt kameroita ruveta hommaamaan lisää. Mä oon tästä nyt vähän niin kuin ajatellut, että mä rupean näillä 2 kameralla kuvaamaan enempi, niin kuin yhdessä videossa ainakin jo näkyy sitä, että mä olin hyödyntänyt 2 kameraa siinä leikkauksessa. Se on ihan kiva, antaa tietynlaista vapautta siihen tekemiseen ja joskus toinen kuvakulma toimii vaan paremmin kuin toinen. Ollaanko menty parempaan suuntaan? Ja jos on jotain vinkkejä tämmöisiä edittinäppäimistöihin tai edittiohjelman käyttöön, niin saa ihmeessä laittaa kommenttia alle. Täältä tuli Blackmagicin tarroja, DaVinci Resolve Studio 19 lukee tossa, mutta sehän menee siten, tai ainakin on tähän mennessä mennyt, että ostat kerran lisenssin, niin saat ne kaikki päivitykset myös. Toki eihän sitä koskaan tiedä, koska Blackmagic päättää jotain muuta. Lähtökohtaisestihan firma on rautafirma nimenomaan, se tekee näitä ja kaikkea ihan niin kuin isoja tuotantoja leikataan Blackmagicin tavaroilla ja sitten se edittiohjelma on lähinnä vaan semmonen, niin kuin, että no semmonen olemassa, siksi ne jakelee sitä ilmaiseksi. Se ilmainen versiokin on todella, miten se sanoisi, powerful, niin kuin täyttää useimmat tarpeet ja ylittääkin ne. Ja siinäkin on jo aika iso kynnys oppia siitä kaikki. Ei auta kyllä lähteä harjoittelemaan tämänkaan. Kiitti, että katselit video. Jätä alle kommenttia, onko jotain sanottavaa ja paina videolle peukku. Meikäläinen oli superi. Moi!